Mä yritän nyt kuvata tän itkemättä. Melkein vuosi sitten mä tein videon, missä mä kerroin. Toisin otsikko oli, kun iso koira puri mun koiraa. Tää on jatkoa siihen videoon, eli jos ette ole nähnyt sitä, käykää tsekkaamassa. Niin tiedätte, mistä mä puhun. Selkäkurikko oli toipunut leikkauksesta, niin alettiin huomaamaan, että sen käytös oli ihan erilaista. Se alkoi hyökkäilemään meidän toisen koiran kimppuun, tai mun toisen koiran kimppuun, ruokailutilanteissa. Jos mun toisella koiralla oli lelu, niin se hyökkäsi silloin. Jos toinen sai huomiota, hyökkäsi silloin. Ja sit tuli aggressiivinen. Ja kun mä menin väliin ja nostin toisen koiran turvaan, niin se saattoi purra mua. Ja sit kysyttiin eläinlääkäriltä, että mitä meidän kannattaisi tehdä. Niin ne sanoi, että kastraatio voisi toimia. Ja sitä sit yritettiin jo alkuvuodesta. Riko sit kävi kastraatiossa. Mut eilen kaikki alkoi taas. Ton ison koiran hyökkäyksen jälkeen Riko myös alkoi pelkää isompia koiria. Ja koirasta, joka ennen rakasti muita koiria, rakasti niin kun lapsia ja vaan niin kun ihmisten seuraa, tuli yhtäkkiä koira, mikä pelkää muita koiria, joka räksyttää remmissä. Ja pelkää lapsia. Ja käyttäytyy aggressiivisesti. Ja nyt koska mä oon raskaana, mä en voi ottaa sitä riskiä, että Riko hyökkäis mun tulevan lapsen kimppuun. Ja Riko ei selkeästi enää pärjää muiden koirien kanssa tai lapsien kanssa. Eli yhden ison hurtan purema tuos niin paljon enemmän kuin vaan niinku. Siitä tuli niin paljon enemmän kuin vain fyysisiä vammoja ja taloudellisia kustannuksia. Siitä jäi mun koiralle niin pahat traumat, että mun on pakko etsiä Rikolle koti, missä ei ole toisia lemmikkejä, missä ei ole lapsia. Ja mä joudun luopumaan siitä. Mikä satuttaa mua itteen ihan helvetisti. Mä oon aina ollut ihminen, joka sanoo, että älä ota lemmikkiä, jos et pysty sitä pitämään. Ja jos tiedät, niin kun, että se ei olisi sulla koko, niin kun, oma, koko niin kun lemmikin elämää. Mä en olisi voinut ikinä kuvitellakaan, että yksi omistaja, joka pitää isoa hurttaa vapaana, voi tuhota kaiken, mitä niinku tuhota meidän perheen. Ja mulla on jotenkin Rikoon paljon vahvempi suhde kuin mun toiseen koiraan ihan sen takia, että mä sain Rikon, kun mä olin 15 vuotta, ja silloin mä olin tosi masentunut ja itsetuhonen, ja mulla oli silloin
tosi paljon itsemurha-ajatuksia. Ja kun musta tuntui, että silloin, tai niinä hetkinä, kun musta tuntui, että koko maailma oli mua vastaan, niin yksi ainut asia, mikä piti mut täällä, oli mun koira. Ja mä jotenkin annoin sille ihan niinku kaikkeni ja koko sydämeni. Ja en mä todennäköisesti ois. Mä en ois niinku elossa, mä en ois tässä. Enkä mä ois raskaana tai mitään muutakaan ilman mun niinku koiraa. Mä oisin varmaan riistänyt muuten itseltäni hengen ja niinku ajat sitten. Ja sen takia mä oon niin kiintynyt tuohon mun koiraan, koska se on niinku paljon enemmän vielä kuin mitä perheenjäsen on. Ja se tuntuu pahalta, että joutuu luopumaan, etsimään toiselle uuden kodin. Ja jos jostain syystä niinku tää isomman koiran omistaja sattuu joskus katsomaan tätä, niin tällä hetkellä mä vaan toivon, että hän on helvetin ylpeä itsestään. Koska hän tuhos yhden koiran pään. Koira, joka oli ennen kiltti. Niinku muit eläimiä ja lapsia kohtaan. Sitten tuli pelokas ja aggressiivinen muit kohtaan. Musta tuntuu, että tollaset henkilöt ei ajattele ihan loppuun asti, että mitä kaikkea se voi aiheuttaa. Se ei ole vaan ne fyysiset vammat ja eläinlääkärilaskut. Vaan se oikeesti niinku traumatisoi koiraa. Ja muutenhan mä voisinkin yrittää vielä pitää Rikon, jos mulla ei olisi lapsi tulossa. Mä voisin yrittää ongelmakoirakouluttajaa. Mut sit siinä tulisi kuitenkin vielä vastaan se, että Riko ei siedä muita koiria. Eikä lapsia. Ja mulla loppuu aika itseltäni. Mun lapsi voi syntyä hetkellä minä hyvänsä. Se voi syntyä huomenna. Tai vasta kuukauden tai puolentoista kuukauden päästä. Sen takia mun täytyy etsiä sille uskoti. Mä en muista milloin mä olisin viimeksi ollut itse näin hajalla. Mut mulla on valmiiksi videoit kuvattuna. Mä en oo editoinut niitä vielä. Ja ne on just raskauteen liittyviä. Mut mä en tällä hetkellä pysty tän kaiken lisäksi, mitä mulla on meneillään mun elämässä. Mä en yksinkertaisesti pysty tekemään videoita ja hoitamaan kouluhommia. Mä oon näin lähellä, ettei mun oma psyyke petä. Ja mun on pakko yrittää keskittyä nyt mun omaan mielenterveyteen ihan vaan mun tulevan lapsen takia. Mä en nyt tiedä, kuinka kauan mä tuun pitää taukoa niinku videoista. Mut sit kun se tauko on ohi, mä tuun julkaisemaan noin loput raskausaiheiset videot. Ja editoimaan ne. Mut nyt mä en voi mitään muuta kuin
yrittää selviytyä päivästä. Mutta tällä hetkellä mä en voi niinku... En mä tiedä. Nyt mä yritän vaan selviytyä päivä kerrallaan. Yrittää pitää huolen siitä, ettei mun psyyke vielä mene tästä paskempaan kuntoon. No joo. Tällaisia seurauksia on sit, jos pitää koiraa vapaana ja sattuu puremaan toista. Se voi tuhota perheitä, muiden koirien elämää. Mä oon vaan niin raivoissani. Ja vaan sille henkilölle, joka meni pitämään isoa hurttaa vapaan. Mut joo.